hallituksen toimintatapa näyttää olevan se, että eduskunnan tai toimittajien julkisesti esittämiin kysymyksiin ei vastata tai vastataan puuta heinää, mutta sen sijaan omaan agendaan sopivia tietoja vuodetaan medialle. Yle uutisoi tiistaina, että joku virkamies EU:sta uhkasi Suomea ennennäkemättömillä seurauksilla, jos tyrmäämme elpymispaketin. On ilmeistä, että tieto on vuodettu valtioneuvoston kansliasta ja että sillä oli tarkoitus pelotella eduskunta paketin taakse. Arvoisa puhemies, tulee mieleen vuoden 1961 noottikriisi, jolloin Neuvostoliitolta tilatuilla uhkauksilla varmistettiin istuvan presidentin jatkokausi. Kysyisin pääministeri Marinilta, eikö tällainen toimintatapa ole mielestänne nolo, ja onko teillä jokin syy olla kertomatta, ketkä tämän kyseisen keskustelun kävivät? Minä en tiedä, ketkä tällaisen keskustelun ovat käyneet. Minä en ole ollut henkilökohtaisesti tässä osallisena, enkä tiedä näistä vuodoista mitään, enkä tiedä myöskään näistä tietopyynnöistä mitään. Nämä ovat virka-arvioita, että mihin tietopyyntöihin vastataan, millä tavalla, ja minulla ei ole esimerkiksi tietoa, että mistä Yle on saanut nämä tiedot, joita se on uutisoinut. Nyt ei ole kyllä oikein uskottava tuo pääministerin äskettäinen lause, kun kuitenkin hänen valtiosihteerinsä Kari Halonen on medialle kommentoinut sinänsä tietämänsä asian, mutta ei kerro, kuka Suomea on uhannut. Lainausmerkeissä ennennäkemättömällä mainehaitalla ja poliittisella paineella, jos me hylkäämme tämän etelän laiskottelijoille tarkoitetun lahjapaketin. Tämähän kuulostaa melkein järjestäytyneen rikollisuuden toiminnalta, että Suomelta kiristetään tällaisilla uhkauksilla miljardeja euroja rahaa. Tämä keskustelu on käyty valtioneuvoston kanslian ja EU:n välillä, ja nyt pääministeri äsken väitti, ettei tiedä, kuka tämä keskustelu hänen omassa kansliassaan on käynyt. Kuten sanottu, aikana oli Moskova, jonne suomalaiset pitivät yhteyttä. Nyt on Bryssel, ja samalla tavalla häpeilemättä käytetään tätä Brysselin korttia kotimaan politiikassa. Miksi Suomi on tässä mukana? Se on se perimmäinen kysymys. Ja nyt me saatiin vastaus äsken täältä hallitusten jäseniltä. Me ollaan sen takia mukana tässä paketissa, koska euro ja sen mukana myös EU-jäsenyys menisi. Onko tämä se hallituksen virallinen kanta? Onko meidät kiristetty mukaan tähän sen takia, että EU-jäsenyys on katkolla monessa maassa? Tosiasiassa me tiedämme, että tällä pelastetaan euroa. Tällä pelastetaan saksalaisia ja ranskalaisia pankkeja, joilla on yksistään yli 1 000 miljardia saatavia pelkästään Italialta. Me tiedämme nämä tosiasiat tässä talossa. Ja nyt te maalaatte täällä sellaisia uhkakuvia kansalle, että nyt jos tämä eduskunta ei hyväksy tätä pakettia, se tarkoittaa samaa kuin Euroopan unioni hajoaisi. Eikö tätä yhtään hävetä? Puhukaa totta kansalle, että niitä tullaan verottamaan aika reippaasti tämän jälkeen.